Kiitos kirjeestä, saatana. Katsotaan, mitä täällä lukee. Mitäs täällä lukeekaan? Kun en tiedä, että saanko nimeäsi näyttää, niin enpä näytä. Hyvää uutta vuotta. Kyllähän se jouluaaton Pasiradio oli ihan hyvä, mutta videoitasi katselen joka päivä monasti tuntikausia. Perkele, uusia vuosia sullekin, kuule. Ja kiitos kirjeestä. Tänään olisi muuten kans Pasiradion lähetys. Tää on mut aika rankkaa siis, saatana, ihan oikeesti, kuulkaa, tää tällainen toiminta. Toivottavasti nämä pyhät nyt äkkiä loppuu. Tänään joutuu ottaa viinaa ja toivottavasti perjantaillekin löytyy jotain juomista. Mutta onneksi sitten alkaa se saatanan arki. Luojan kiitos nämä arkipyhät, saatana, nämä vie kyllä oikeasti viinaa. Mutta hei, hyvää uutta vuotta sullekin ja kaikille muillekin.